front, 2 in mid-cabin, and 2 in the rear. The escape lights at floor level lead you to the exits. Keep your safety belt fastened whenever the safety belt sign is on. Fasten the belt like this. Pull it tight. To open, lift this part of the buckle. If necessary, oxygen masks will appear automatically from above. Pull the mask toward you and place it over your nose and mouth. Put the head strap on. It is important that you first put on your own mask and only then help others. Your life jacket is under your seat. Do not inflate the jacket until you are outside the aircraft. Pull the life jacket over your head. Fasten the life jacket like this. When you are outside the aircraft, inflate the life jacket by pulling this red tab. Please make sure your seat back is in the upright position, your tray table is stowed, the armrests are down, and the window shades are open during takeoff and landing. Please make sure your hand luggage is stowed under the seat in front of you or in the overhead lockers. In an emergency, it is important to leave all hand luggage in the aircraft. If you have any questions, please don't hesitate to ask. Matkustamomiehistö vastaa mielellään kysymyksiin turvallisuuteen liittyvistä asioista. Thank you for choosing Finnair and enjoy your flight.
and stow electronic devices now. However, you may continue using handheld devices in flight mode and after landing in normal mode. Please review the important information on the safety card located in the seat pocket. Maandume mõne hetke pärast. Palun veenduge, et teie istme seljatugi oleks püstiasendis, laud kinnitatud, käetoed all ja aknasirmid avatud. Veenduge, et teie turvavöö oleks korralikult kinnitatud ja kogu käsipagas paigutatud teie ees oleva istme alla või istme kohal olevasse pagasiriiulisse. Palume teil nüüd kõik elektroonilised seadmed välja lülitada, lennurežiimis olevaid nutiseadmeid võite edasi kasutada ning pärast maandumist võite need tavarežiimile lülitada. Laskeudumme hetken kuluttua. Pyydämme teitä nostamaan istuimenne selkänojat pystyasentoon, laskemaan käsinojat alas, lukitsemaan pöydän paikalleen sekä nostamaan ikkunasuojukset ylös. Varmistakaa, että turvavyöt on kiinnitetty ja käsimatkatavarat ovat edessä olevan istuimen alla tai matkatavarahyllyissä. Hätätilanteessa jättäkää kaikki käsimatkatavarat koneeseen. Pyydämme myös sulkemaan elektroniset laitteet ja sijoittamaan ne käsimatkatavaroihin. Lentotilassa olevien mobiililaitteiden käyttöä voi jatkaa ja laskeutumisen jälkeen näiden laitteiden käyttö normaalitilassa on sallittu. Istuintaskussa olevassa turvaohjeessa on lisätietoa lentoon liittyvistä turva-asioista. This is information for our connecting passengers. If your baggage has been checked through to your final destination, it will be automatically transferred to your next flight. You can go directly to your departure gates. Depending on your destination, you might need to proceed through passport control. If you have a biometric passport, please use the automated border control gates. For updated information on departures, please check the airport monitors or the Finnair app after landing. For passengers staying in Helsinki, we advise you to follow the signs to the baggage claim area. Jos teillä on jatkolento Helsingistä ja matkatavaranne on selvitetty perille saakka, siirretään ne automaattisesti seuraavalle lennolle ja voitte mennä suoraan lähtöportille. Riippuen matkakohteestanne, teidän pitää mahdollisesti kulkea passin tarkastuksen kautta. Mikäli teillä on biometrinen passi, käytättehän automaattisia passin tarkastuspisteitä. Lisätietoja jatkolennoista on saatavilla lentoaseman näytöltä tai heti laskeutumisen jälkeen Finnair mobiilisovelluksesta. Helsinkiin jääviä matkustajia pyydämme seuraamaan opasteita matkatavara-aulaan. Pärast lennuki maantumist palume teil jääda oma istekohale turvavöö kinnitattuna, kuni turvavöömärgutuli on kustunud. Esemete väljakukkumise vältimiseks palume pagaseriiuli avamisel olla ettevaatlik. Suitsetamine on keelatud ka väljaspool lennukit. Lennujaamas on selleks spetsiaalselt suitsetamiseks mõeldud ruumid. Loodame, et teile meeldis lennata meiega ning Finnair ja OneWorld soovivad teid näha jälle meie pardal. Aitäh ja nägemiseni!
Istutan vielä paikallasi turvavyö kiinnitettynä, kunnes kapteenimme sammuttaa turvavyö merkkivalon. Olethan varovainen avatessasi matkatavarahyllyn, ettei tavaroita putoa. Voit nyt ottaa lentotilan pois päältä. Muistathan, että tupakointi on kielletty koneen ulkopuolella. Ja jotta matka päättyy sujuvasti, poistuthan koneesta, kun on rivisivuoro poistua, aloitamme ensimmäiseltä riviltä. Meidän kaikkien sekä Finnairin ja OneWorld Allianssin puolesta toivon, että viihdyt kanssamme tänään. Kiitos ja tervetuloa lennollemme pian uudelleen. Varmt välkommen till Helsingfors. Jag ber dig ännu sitta kvar på din plats med säkerhetsbältet fastspännt tills kaptenen släcker ljusskylten. Öppna bagageluckan försiktigt så att ingenting faller ut. Du får nu stänga flygläget, men det är förbjudet att röka utanför flygplanet. Vi önskar att du lämnar planet rad på rad med början från första raden för att resan ska avslutas bekvämt. Alla vi ombord, Finnair och OneWorld Alliansen hoppas att du har trivts med oss idag. Tack och välkomna ombord på Finnairs flyg snart igen. A warm welcome to Helsinki. Please remain seated and keep your safety belt fastened until our captain switches the signs off. When opening an overhead locker, please be careful so that items don't fall out. You may now switch off the flight mode. Note that smoking is not allowed outside the aircraft. And to end the flight smoothly, we kindly ask you to leave the aircraft row by row, starting from the first row. On behalf of all of us on board, Finnair and the OneWorld Alliance, I hope you have enjoyed your stay with us today. Thank you, goodbye, and we look forward to seeing you soon on board Finnair again. Ja. Ei. Thank you. Bye bye.